Tervehdys! Lokakuun aurinko hellii ja iloisella päällä ollaan muutenkin, nimittäin sosiaalisen median jätti Meta eli Facebook aikoo kuuleman mukaan kehittää meille hyvän tuulista sosiaalista mediaa ja siksi täällä Korkki TV:ssäkin lähestytään asioita nyt ilon kautta, ainakin näin alkuun, nimittäin tässä takana eduskuntatalo. Kaikeksi onneksi on tehty Kalvolan punaharmaasta graniitista ja ajatelkaapa mikä onni onnettomuudessa suorastaan oli, että Elokapina ja ruotsalaiset aktivistit valitsivat väriin sopivan maalin, kun lähtivät eduskuntatalon pylväitä ruiskuttamaan. Nimittäin ajatelkaapa, jos he olisivat päätyneet maalaamaan eduskuntatalon siniseksi tai herra paratkoon vihreäksi. Talon sisällä työministerin Satosen korjuu jatkuu, kun esitys sopimusjärjestelmän kehittämiseksi työmarkkinoilla etenee eduskuntaan. Tässä taustalla on ajatus siitä, että valtakunnan sovittelijan toimistosta ei voitaisi esittää tai sovittelulautakunnasta vientialojen sopimuskorotuksia ylittävää palkkatarjousta. No, taustalla on tietysti vuoden 2022 sopimuskierros, jossa kunta-alalle sorvattiin muita korkeammat korotukset. No, pari asiaa tässä ehkä keskustelussa kuitenkin unohtuu, nimittäin se, että osapuolet voivat edelleenkin keskenään sopia suurempia korotuksia kuin vientialoilla. Se on tietysti eri asia, tapahtuisiko tosiasiassa näin. Ja sitten se, mikä nähtävästi unohdetaan myös ihan iloisesti, että tuossa 2022 kunta-alan sopimuksessa sovittiin myös palkkamallista ja palkkaohjelmasta, joka on voimassa sentään vuoteen 2027 saakka, jota ei tässä nyt ihan äkkiä kuitenkaan mitään dramaattista ole tapahtumassa. Lähi-idässä soditaan taas ja niin kuin tässä aina käy, niin paikat vain vaihtuvat ja Gaza on pikkuisen päässyt unohduksiin, kun tapahtumien painopiste on siirtynyt enemmänkin Libanoniin. Libanonissa on tietysti myös suomalaisia YK-joukkoja parin sadan sotilaan verran osana ranskalaista pataljoonaa ja ainakin toistaiseksi YK:ssa on päätetty, että nämä UNIFIL-joukot jäävät ja sitä myöten tietysti myös suomalaiset jäävät. No, yksi asia tässä hiukan kuitenkin ihmetyttää, että kun Israel taistelee Hizbollahin kanssa Libanonin eteläosissa, niin missähän mahtaa tapahtumapaikalta viipyä Libanonin oma armeija. Ja lopuksi iloisempiin asioihin, nimittäin viime tiistaina tamperelaiset, jos sattuivat eksymään Helsinkiin, niin ilahtuivat suuresti, kun Tampereen 245-vuotispäivän kunniaksi Helsinki, koko Helsinki liputti. No, virallisesti syynä oli kuulemma Miina Sillanpään ja kansalaisvaikuttamisen päivä, mutta tamperelaiset ovat hyvin suurpiirteisiä. Kyllähän sitä aina syitä keksitään. Pääasia, että liputetaan.